No niin, sitten mennään seuraavaan bändiin. Bändin nimi on Atmosphere ja Children of the Night. Genre on moderni groove metal. Semmoinen 9 kappaletta on kappaleita ja juuri kuuntelin tuossa pari tuntia sitten, nyt on tässä ollut vähän saunaa ja rauhoittunut, niin 9 kappaletta ja Human on ensimmäinen kappale. Erittäin onnistunut, nainen laulaa. Ja sitten toinen biisi on Red Bane. Sekin on ihan jees kamaa, että kyllä tää tämmöstä groove-metallia, modernista groove-metallia, mutta kyllä tätä voisi sanoa, että tää on vähän niin kuin semmoista symfonista metallia. Vähän tässä voisi olla niin kuin power-metallia, että ei tää niin kuin hirveästi kyllä minusta niin kuin groove-metallia ole. Varsinkin Lollibiisi ja Universe. No The Moon on sitten kyllä tietenkin vähän semmoista sinne päin. Ja sitten kuutosbiisi Wolf. Ja sitten seiskabiisi Obok Siibe. Ja kasipiisi Rose. Ja viimeinen biisi on Obsidian Nova. Kaiken kaikkiaan ihan kuunneltava levy oli. Ja nyt on vähän sen niinku pikkuhiljaa ruvennut rauhoittumaan näitä levyjä. Ja vähentänyt näitä nyt tältä päivältä. Onhan tässä tullut nyt osa huomattavan paljonkin. Mutta sitten vielä tässä on aikaa, niin ajattelin tässä ennen 12 mennessä vielä kuunnella semmoinen 3 levyä ainakin. 3 levyä apauttiarallaa tunnin pätkä. Se on aina yleensä, kun kuuntelen levyn, niin melkein siinä puolen tunnin sisällä sen jälkeen niin arvostelen. Nyt on tietysti meni tuosta vähän pitemmälle, mutta jos haluatte kuulla tämän levyn, niin taas sanon, että YouTube ja Atmosphere. Children of the Night, ihan on kieltämättä ihan hyvää kamaa. Siinä vaan semmonen juttu, että tää on taas näitä lövyjä, mistä ei niinkun ei oikeastaan mistään ei järkevästä paikasta tätä lövyä niinkun ei löydy. Että tää on taas joku tämmönen niin sanottu vähän huonommalla tuntemuksella tietävä. Liettien nyt semmoisen oman levynsä tehnyt. Elikkä tehnyt vähän pienemmällä levyyhtiöllä, niin ei sitä sitten sitä näkyvyyttä ole. Elikkä tämä jos mikä on sitä marginaalia. Ja kyllä minä luulen, että tästä minä tässä samalla pakko vähän sen tuolta maailmalta kahtoa, mutta teille sen verran pitää sanoa, että YouTubesta luulisi tämä löytyvän. Ja jos ei löydy, niin sitten ihmettelen suuresti. Tietysti eihän YouTubeka, kun on kahtonut näitä lövyjä tai bändejä, niin ei välttämättä YouTubestakaan löydy kaikkea. Tämäkin on sen verran erikoinen Atmosphere. Joo, kyllä ei se. En nyt tästä, vaikka katson, aika tarkkaan yritän katsoa, niin ei YouTubesta en nyt ihan, ei tule nyt ihan heti löydy tätä levyä. Mutta kyllä, semmoista modernista groove-metallia. Ja sitten numero tietenkin, niin 3/5. Tässä nyt tämä, ja nyt minä alan syömään tässä ja palaamme asiaan tässä vähän ajan päästä. Kiitos.